Jes, hyvää huomenta. Jo toinen heinäkuun päivä. Tästä aloitellaan aamua. Tätä aamua just kattelin säätiedotusta, niin huhhuh. Nyt kyllä paistaa aurinkoon, että huhhuh. Kattokaa, perkele. Sitä auringonpaistetta, tätä on kyllä odotettu 5/5. Näin, jes. Joo, sitä. Eli. Takas nyt. Noin. Jaa, siellä on Steamissäkin heti porukkaa niin perkeleisesti varmaan pelailemassa CS, niin että napaa uskoa. Joo, Niin. Mulla oli tässä pieni juttu, että kumman asusteet mä pistän päälle. Kun mä oon nyt kahden vaiheella, että mulla on tässä tällaiset siniset shortsit ja siihen tuleva tämmönen lyhyt hihainen paita. Tällainen sporttipaita. Mikä tää onka tämmönen, missä lukee tollain? Tällainen. Tai on mun toi yksi asu. Tai sitten mun toinen asu on tämmönen, missä on nämä harmaat housut. Shortsit. Ja sitten niihin ois sitten tää valkoinen tää paita, missä on tällainen kuvio tuossa paidassa sitten. Niin kumman asusteen mä laitan tänään käyttöön? Noi harmaat shortsit ja sitten toi valkoinen teepaita vai nää sinisen asun? Tumman siniset shortsit ja valen sininen toi paiteli. Eli kumman minä pistän tänään asusteen päälle, niin saatte sitten vaikka kommenteissa arvailla siellä ja tällaista. Hauskaa arvailua saa tänään sitten olla. Joo. Ei muuta kuin meitsi ottaa sumppia aamuisesti. Mites tuli nukuttua? Aika nihkeästi. Kyllä mä vähän nukuin kyllä, mutta 2 kertaa piti herätä, kun oli niin perkeleen kuuma. Ja piti käydä vettä juomassa ja vessaa käydä. Ja 2. kerran kun mä heräsin, niin kello oli just sen verran muutama minuutti ennen kuin kellot soi, niin heräsin ja ajattelin, että olenko myöhässä. Näin, kun ei herätyssä tuu, niin onko myöhässä sitten. Oli pakko sitten nousta kukon laulun aikaan ylös. Ja ei meidän kellot on vielä, kun kello ei vasta kun ton verran vasta. Kukon laulun aikaan ylös, eikä täällä ulkonakaan on missään ketään. Hiljasta kun huopa tossu tehtaalla, näinhän vois sanoa. Joo. Ei muuta kuin oikein hyvää heinäkuuta kaikille ja niin, ja arvatkaa mikä tää ilonpäivä tänään on. Meitsin kesäloma. Sitä kyllä on odotettu. Nyt pääsee sille kesälomalle sitten. Joo, ja Erkille ja Jormalle terveisiä. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.